Moikka taas! Nyt olisi tällä kertaa vähän erilaista videoa tarjolla. Mä ajattelin, että voisin nauhoittaa Sildi-pätkän tästä näin. Ja on tästä nyt ainakin se etu, että pelaan sitten sen 4 rundia. Voitin tai hävisin, niin että sitten spoilaan on siinä YouTuben playlistissä siitä, että missä vaiheessa mahdollisesti tipuin turnauksesta. Mutta joo, mä pausitan tämän videon nyt tähän ja palataan asiaan, kun alkaa toi deck building. All right, eli tähän puuli rävähti justiin tähän ruuttuun ja katsotaan sitten ensimmäisenä, että mitä rareja täältä aukes. Kiva nähdä, että aukesko rahaa ja sitten onko täällä syytä lähteä jollekin tietylle värille näiden rarejen perusteella. Ja mitä tässä nyt ainakin voisi ensimmäisenä vetää johtopäätöksenä, meillä on tää ihan hyvä 5-droppi valkoiselle tää. Tämä näin lenturi ja sitten on tämä Thraben Doomsayer, joka on tietenkin tosi hyvä kortti. Ja sitten löytyy vielä tämmöinen ihan kohtuu hyvä Elite Inquisitori, vaikka se mikään pommi tietenkään on, mutta hyvä heppu kuitenkin valkoiseen pakkaan. Ja sitten jos sitten pelaa valkoista, niin todennäköisesti ainakin jos ei pelaa GVtä, niin splashää sitten vihreitä tämän Townshipin kanssa. Muilta väreiltä sitten hyviä kortteja on käytännössä Hellrider ja en tiedä sitten Alpha Brawli voisi ehkä Sildissä olla pelattava, varsinkin jos sitten pelaa tätä vihreän kanssa sillä, että saa niin kuin vähän enemmän sitä ländiä tuonne 8 manaan asti. Mutta ainakin nyt näitä rareen perusteella valkosta ainakin haluaisi pelata. Ja sitten takas color sorttiin, niin katsotaan nyt sitten play ja play näiltä väreiltä, eli katsotaan valkoiset on tuosta, Griffini. Muutama lenturi ja sitten itse asiassa vähän menee sitten huonoksi kyllä turhan nopeasti nämä kortit. Eli tässä nyt sitten olisi nämä valkoiset, mitä hän mielellään laittaa pakkaan. Sitten Fate Shield ja Moment of Heroism. Eli noin oli pisti ensin nuo kreaturet, sitten nämä muut spellit. Harmi kyllä ei ole yhtään poistoa, eli ei ole Points of Fateä, ei ole Tapperia, eikä sitten sitä Burden of Guiltiäkään, eikä edes ole sitten ei ole myöskään Rebukea eikä Smite Monstrousta. Et sinänsä vähän ikävä juttu, mutta ihan niinku ok kurven alku tässä kuitenkin on. Itse asiassa nämä 5 droppeja. Eli valkoinen on ihan täysin ehkä pelattavissa sitten, koska nämä on kuitenkin ihan vahvoja kortteja. Sitten tämä Doomsayer ja tämä Enkeli ja sitten tämä Gavoni Township. Okei. Okay. Ja sitähän on vaikka tonne jemma. Sitten katsotaan näitä muita värejä. Niisillä on nämä mind control miehet, jotka ei toki tietenkään aina ihan toimi mind controlina. Sitten muutakin 5 droppeja löytyy, jotka ovat ihan hyviä. Täytyy murder ihan tosi hyvä ja tämä ei tääkään huono täällä itse scabs ole, koska yleensä jossain yleensä kun on 5 manaa tiskissä, niin sitten löytyy jo gravelta joku kreatura, jonka tuohon voi sitten heittää pois. Muuta täällä on sitten Seekite, Mauleri, hyviä äijä. Tämä Headless Scape ei ole niin mahtava, mutta Civilized Scholar ja Armored Scape oikein hyvin sopii tähän. Ja itse asiassa on kyllä ihan Delverin pelattavuudesta, ei voi mitään sanoa vielä. Ihan näyttää kyllä siltä, että on paljon pelattavia sinisiä, mutta ongelma on sitten, että täälläkään ei ole poistoa muuta kuin tämä Grasp of Phantoms, vaikka ei ole mikään poistoa, mutta siis joku mitä tekee jotain vastustajan kavereille. Mä olisin halunnut jonkun Sensory Deprivationin tai Chant of Skiffsangin, että olisi voinut sitten UV:ta pelata. Koska nyt vaikka UV muuten ehkä näyttäisi ihan okolta, niin tässä on vähän riskinä se, että kun ei ole hirveästi näyttää vastustajan äijille, niin voi helposti sitten hävitä pelejä siihen, että toisella on liian hyviä äijiä. Plus tässä itse kurvekin aika huono, koska 5 droppeja on jo näin monta, eli niistä pitäisi sitten vähän karsia pois. Mitä sitä nyt näyttäisi? Tuommoiselta. 22 kortteja täältä, sitten Blazing Torch menee joka tapauksessa pakkaan.
ja ehkä tämä amulettikin, koska mä luultavasti tämä Evolving Wildsin ja amuletin kanssa tuun ainakin splashamaan tätä Townshipia, jos mä nyt pelaan vihreätä tai valkoista tässä pakassa. Mutta joo, eli sinisestä käytännössä ei mitään ihmeellistä, mutta kuin ihan hyvä kurve. Muutama hyvä tämmöinen niin keskimääräistä parempi kortti, kun täällä on Civilized Scholar ja Murder of Kraus. Ja sitten nämä Mind Control-äijätkin välillä on ihan hyviä. Ja Grasp of Phantoms on toki hyvä kanssa. Mutta ei mitään niin kuin ihmeellistä ole siniseltä. Jotain laittaa noin vanhoon minuihin, niin saa sieltä sitten nostettua takaisin. Se mikä mun kiinnostaa, niin katsoa, että paljonko voitaisiin nyt ylipäätänsä poistoa. Päästään nyt näille poistoväreille, eli musta. Katsotaas, täällä on tämmösiä kortteja. Nyt on pari poistoa, mikä on hyvä juttu. Mutta muuten... on ihan ok, jos mä sitten pelaisin BV:tä. Nämä torturerit toimii ihan hyvin, hyvin sitten näiden valkoisten kanssa. Tässä muuta täällä sitten on. Altarista rippi nyt ehkä on pelattava. Ja BV:ssä myös tämä Ravenous Demon sitten on semmoinen, että sillä voi... voi sitten tota... ainakin tota... tavallaan uhata sitä, että se voi muuttaa 99 Flying Trampleks, että jos kaveri täpö ottaa, niin jota voi sitten nopeasti toimittaa loput damaget perille. Mutta. Okei, no ei tääkään nyt ihan huonoa. Katsotaan, mitä tää PV nyt näyttäisi sitten. Tässä taitaa muuten jäädä vähän, ja varmaan tarpeeksi pelattavia. Tässä on 18 vasta tässä näin. Tässä on 18. Pelaan varmaan tätä torchia ja tuota amuletteja joka tapauksessa. Oho, täällä on tämmöinen. Tämä menee joka pakkaan. Mattokkiakin ehkä voisi sitten pelata tässä, kun mulla on humaneita. Ei niitä kauheasti ole itse asiassa. Ei niitä ole kuin tämä Doomsayeri, joka tekee lisää vielä niitä. Ja Ironbrightia. No itse asiassa 4 spelliä, jotka niin kuin antaa mulle humaneita. Että se ei ole ihan kauhean monta. Eli vähän kun Splash Hat on Townshipin, niin pitäisi varmaan keksiä sitten jotain muuta. Onkohan täällä mitään vihreällä, mitä voisi Splash Hatä? Niin välttämättä ihan kauheasti ole. Okei, no. Mustalla on siis Deadweight ja toi Dead's Caress. Poistoista. Punainen. No pysytään sinne äijät tuosta ensin. Vähän huonolta näyttää 6 kreature. Ja sitten on tota... josta yksi on tämmönen 1-1 vaan. Ja sitten löytyy no Brimstone Volley, Fires of Undead ja Blood Feud ja ehkä tämä Alpha Brawl. Eli punaista ei kyllä kannata pelata. Käytännössä mitä voi tehdä, niin jos splashata Brimstone Volley ja Fires of Undead. Mutta ei tätä punaista. Tämä voi kyllä muuten niin kuin unohtaa. Tämä ei. Tuo Hellrunner on hyvä, mutta nämä muut ei ole. Ja tämä Blood Feud on toki hyvä kanssa, mutta... muut kortit ei sitten oikein vakuuta. Lihan liian vähän pelattavia. Ja vihreä tästä löytyy vielä. Kai tuota Wolfiakin voi pelata. Ja Immer Wolfista nyt ei hirveästi hyötyä, kun mä en ole tuota punaista pelaamassa. Jos mä splashään punaista, niin mä tuskin splashään tuota Immer Wolfia kuitenkaan. Täälläkin on kauheasti 5 droppia. Ei yhtään 3 droppia. Ei yhtään 4 droppia, että on näyttää kyllä tosi heikolta tämä näin. Hyviä kortteja on käytännössä. No, toi Dark Ticket Wolf on hyvä 2 droppi, eli on hyvä Splash Hammer. Tämä Kaisti on toki hyvä kortti, mutta loput on sitten tämmöistä ihan perustöhkää, että ei tästä vihreästäkään varmaan ole mihinkään muuhun kuin siihen, että sitten voisi splashata tuota Townshipia. Eli käytännössä mä tuun pelaamaan jo
jotain, jonkinnäköistä kombinaatiota näistä sinisestä, valkoisesta ja mustasta. Ja valkoisen etu on se, että täältä saa ton Thraben Doomsayerin. Ja nyt hirveästi välttämättä mitään muuta, mutta on hyvä toi lenturi, enkeli. Ja sitten se myös mahdollistaa tämän Cabernet Township Splashin. Mutta mä en tiedä, pitäisikö nyt UB:ta vielä jotenkin katsoa tarkemmin, että haluaisinko mä semmoista pelata. Ehkä mä voin tsekata se UB:n tosta vielä. No. Tähän mä sitten en pysty splashhää Cabernet Townshipia, mutta ei se mitään, mä pystyn tähän kuitenkin splashhään noita punaiset poistot. Luultavasti on viksumpaa splashata niitä punaisia poistoja kuin sitä Townshipia. Mitähän mä sekoilen tässä nyt? Elikkä kreatureita kaikki. Täältäkö sitä näyttää 18 kreatureja? Joo, tämän Mounted Unhallowed on käytännössä. Kreatureillekin 19 kreatureja tässä itse asiassa mun. Varmaan tulee pelattua ja totakin luultavastikin. Ja sitten me tulisin splashhämään tätä Firesia ja Brimstone Walleyta. Ja täältä voi sitten kutata joitain. Neljä tästä ainakin pitäisi kutata ja ne olisi varmaankin. Sitten tää. Tästä Ravenous-demonille löytyy Civilized Scholari ja pari assistanttia. Elikkä se kutataan, se ei ole ihan tarpeeksi, vaan pelkkä 4-4. No, muut on kuitenkin parempia. Ja sitten täältä voisi ottaa varmaankin. Itse asiassa nääkään teitä, että mitään on 3-2-1, vaan melkein olisi kutattava käynyt noin torturerit tosta noin. Ja miltä sitä nyt sitten näyttäisi oikein pikkuhiljaa. Tässä olisi 24 korttia vielä yksi siis pois olisi. Varmaan joku näistä kaksi dropeista. Ehkä mä en tarvitse kuin yhden apprentisen. Luultavasti tuo assistantti on parempi. Kun on kuitenkin täällä niin kuin tavaraa, mihinkä haluaa vähän kiihdelläkin. Tää olisi luultavasti sitten se BR-bildi ja sitten sitä nyt. No käytännössä mä pelasin tässä yhtä Mountainia vaan, koska mä oon Ebbling Wilds ja sitten tää Travelers amuletti. Niin pelasin yhtä Mountainia ja sitten varmaan joutuisi laittaa kyllä ehkä sitten 88 Islandit ja Swampit. Vaikka mulla tässä on enemmän näitä tuplakästeri sinisiä, mutta ne on sitten kaikki 5 droppia. Niin kyllä mä tuohon mennessä yleensä sitten 2 Islandia nostan. Eli se on sitten 881 Swampit, Islandit ja Mountain. Mutta haluanko mä vielä sitten miettiä sitä vaihtoehtoa, että mä kuitenkin pelaisin valkoista. Jos mä haluan maksimoida mun poistot, niin mä sitten otan sinisen pois. Ja jätän ton mustan. Siinä on sitten sekin logiikka, että mulla on pari 5 droppia lisää tällä valkoiselta, niin voi sitten noitusta poistaa. Eli tässä nyt on vielä 6 minuuttia aikaa. Kikkaillaan tää nyt vielä. Tämä tästä sitten, eli siniset pois. Valkoisia tilalle. Huomitko mitään spirittiä, tälle ei taida varmaan. Eko muotoi Nibblies of the Mist ainakin. Ei taida muuta spirittiä olla. Tässä on vasta 20 korttia tosin. No, tässä pakas varmaan sitten voisi pelata tuo demonia. Ja yhtä tuommoiset torttureria ja yksi vaihtoehto olisi sekin, että pelaisi no Altars of Reap on aina kortti, mitä voi kyllä pelata fillerinä kai tässä. Se on ihan hyvä kortti, niin kuin, jos tarvitsee niin play-up-play. Mä mietin, että yksi vaihtoehto on pistää niin kuin 8. toista landiksi toi Galloni Townshipi, jolloin mun täytyisi pelata niinku yhtä Mountainia ja yhtä Forestia noiden fiksereiden kanssa. Se olisi ihan tehtävissä periaatteessa vielä, mutta ehkä se on vähän liikaa kikkailua kuitenkin.
Tässä voisi palata sitä vaan jotain Alter's Reapia. No luultavasti on tässä nämä vaihtoehdot, ja mä en nyt oikein ole varma, että kumpi nyt on sitten parempi. Valkoisella saadaan tämä yksi pommi rare käyttöön. Siniseltä ei saada tota sitten, käytännössä mitä täällä on niinku eroja, niin saat on Grasp of Phantomsin, joka on parempi kuin esimerkiksi tämä Fate Shield tai Moment of Heroism. Sitten tota, sieltä saadaan tämä Murder of Kraus, joka vastaa vähän tätä, mutta se on pikkusen parempi kuin tämä Angel. Kun mulla ei tälle ole mitään muuta kuin toi yksi Niblis, minkä voisi mahdollisesti palauttaa. Ja sitten toi on toi Relentless Cups, on sekin ehkä saattaa olla vähän parempi kuin tämä Ravenous Demoni. Mutta tosiaan tässä on taas ihan hyvä kurvahduksen mahdollisuus, ja tässä on, sitten tota, mitä hyötyä valkoista korteista on. Käytännössä se on vaan ehkä tämä Thraven Doomsayeri. Onko tämä nyt kuitenkin heikompi kuin toi sininen versio tästä pakasta? Valkoinen auttaa sitten tuon Townshipin splashämisessä, mutta kun mä en nyt varmaan en kuitenkaan sitä ole laittamassa pakkaan. Niin. Ehkä mä en tämän Doomsayerin takia rupea tätä versiota kuitenkaan pelaamaan. Oikeasti se on varmaan ainut syy niin pelata mieluummin valkoista kuin sinistä. Ja sinisellä saattaa olla muuten vaan tehokkaammat kortit. Niin tota, otas nyt vielä. Jos mä vaihdan noin, tuonkin piti heittää pois se toi. Vaihdetaan nämä siniset jambat täältä taas, niin vaan kuitenkin sitten tämä Graspi on tosi hyvä kortti. Nefalia Siikaitti on hyvä. Tämä on käytännössä toi, mikä tää oli tää. Iron Bright on sama kuin tää Skaappi. Ja sitten nämä Soul Chaseritkin niin itse asiassa, ne kuitenkin sitten kun ne on Mind Controlleja, niin ne on tosi hyviä. Niin. Olisikö tosi tekeikästä laittaa tää noitten Soul Chasereiden kaveriksi, mutta en ehkä taida sitä kuitenkaan tehdä. Sitä nyt Maulerin monta näiden assistanttien kanssa ihan hyvä. Hyvä millausmahdollisuus, sitten mun tää Skaapit, mä saan niinku jamppuja kyllä kaverille. Mä vaan pelaan sitten niinku tätä Relentless Scarpsia ja tuota Mauleria, mutta en tätä Headless Scarpia. Mä oon tältä Bound to Ashikin muuten, mitä mä en vielä hirveästi miettinyt. Mutta joo, tämä Civilized Scholarihan toinen, mikä on sitten tosi hyvä syy pelata tuota, sinistä. Alter Stripin voi ottaa pois, ottaa ehkä mieluummin tämän Stitcher's Apprenticen mahdollisesti. Luultavasti on vähän parempi. Ehkä täältä näyttäisi sitten, pistetään noin länditkin nyt sitten. Eli se olisi yksi mountain ja varmaan sitten 8-8. No ei itse asiassa, kun mä oon toi Evolving Wilds, niin sehän vie yhden ländin. Taisin aikaisemmin puhua jotain höpöjä. Eli mä pystyn pelaamaan sitten vaan seittämään jompaa kumpaa, ja kyllä noiden tuplakästereiden takia kannattaa varmaankin kutata toi Swampi kuitenkin. Enemmän voitaisiin tätä sinisiä kortteja muutenkin olla. Mutta tuo olisi Mana Base. Ja mun tuo amuletti vielä auttaa vähän. Tässä mä pelaan mun kaikkia käytännössä hyviä poistoja, mitä mä pystyn pelaamaan, ja tässä on sitten ihan alkupelin kortteja, ja tässä on niin kuin aika usein nosta kakkosdroppi. Sitten löytyy ihan hyviä voimakkaita kortteja on täältä, kuitenkin nämä Soul Chaserit periaatteessa, Murder of Kraus, Civilized Scholari, Grasp of Phantoms, Valenturi, ja näin poispäin. Mä taidan kyllä, sen toinen vaihtoehto olisi pelata tästä UV:ta, mutta kun nämä mustat, mä saan kuitenkin täältä Deadweightin, Deadcaressin, tämän Flashbackin, One of the Unhallowedin. Ihan ok, 2-droppeja. Niin, mä taidan itse asiassa pelata tämmöistä versiota sitten. Aika hyvin saatiin 20 minuuttia kulutettua tähän näin.